ollaan Vaskivuoren lukiossa. Rehtori Elina Arokannas, Pulssi-hankkeen alussa teille perustettiin arviointityöryhmä. Mitä etua näet siitä työryhmästä, kun se on nyt, onko vuoden verran pyörinyt? Joo, se on nyt reilu vuoden pyörinyt ja arviointityöryhmästä on se etu, että meillä on siinä hyvin monialainen toimijakunta, eli Pohjoisen Hanna, joka on meidän hankkeen koordinoiva opettaja, vetää sitä työryhmää ja siinä on eri aineiden edustus, eli eri aineiden opettajia. Ja sitten tänä vuonna tuli muutama uusi nuori opettaja eri kouluista, niin saatiin myös sitten siihen työryhmään mukaan heidät. Lisäksi siitä puolet työryhmästä on opiskelijoita, jotka ovat hyvin aktiivisesti olleet tässä hankkeessa mukana. Niin siitä on suuri etu ja työryhmä sitten vetää meillä erilaisia työpajoja ja kokoaa arviointikäytänteitä ja koordinoi tätä meidän koko lukion arviointia ja sen kehittämistä. Kiitos.